Kaikki te olette varmasti nähnyt tällaisia mainoksia interwebseissä. Olis kiimasta mammaa tarjolla tai jotain muuta vastaavaa. Ootteko te ikinä miettinyt, että onko niitä mammoja teidän lähistöllä oikeesti? No, näiden mainosten takanahan on aika kyseenalainen, mutta samaan aikaan tosi nerokas business. Eli tää toimii käytännössä niin, että tämmösiä erilaisia nettisivuja, missä olisi seuraa tarjolla, mainostetaan semmosissa paikoissa, missä yksinäiset ihmiset yleensä pyörii, eli aikuisviidesivustoilla. Kun sä klikkaat tommosta mainosta, niin se kyselee, että millaista seuraa saat etsimässä. En oo naisrintamalla, ihan miesrintamalla on. Ja tota tietoa saatetaan myöhemmin käyttää siihen, että ne pystyy luomaan täydellisen valeprofiilin sun huijaamiseen. Ja sitten kun sä oot päässyt kirjautumaan tälle sivustolle, niin siellä on kuin onkin välittömästi ihan jäätävä kasa hyvän näköisiä ihmisiä puhumassa sulle. Mutta kuten kaikki tietää, kukaan ei haluaisi panna sua, ja se on totta tässäkin tapauksessa. Sillä kaikki nämä ihmiset näillä nettisivuilla on maksettuja näyttelijöitä, jotka pahimmassa tapauksessa on miehiä, jotka esittää naisia, tai toisinpäin. Tää liiketoiminta perustuu siihen, että pari ensimmäistä viestiä näillä nettisivuilla on ilmaisia, mutta sen jälkeen toi nettisivu rupee pyytämään rahaa noiden viestien lähettämisestä. Sitten tosiaan uskotetaan hyväuskoisille miehille ja naisille, että siellä linjan päässä on sun tuleva aviomies tai aviovaimo, kun taas tää näyttelijä siellä toisessa päässä yrittää pitkittää sitä keskustelua niin pitkään kuin mahdollista, että se saisi niin paljon rahaa irti kuin mahdollista. Jotkut näistä nettisivuista tosi mielenkiintoisesti mainitsee heti kättelyssä, että sydämellä merkityt ihmiset on feikkiprofiileja. Mutta jos sä meet tarkemmin lukemaan nämä ehdot, niin siellä lukee, että kaikki käyttäjät tällä sivulla on näyttelijöitä ja heidät on kaikki merkitty sydän ikonilla. Ja sitten taas, joillain sivulla tätä ei lue ollenkaan, ainakaan silleen, että mä löytäisin sen helposti nopeasti tosta akuutisti silleen, että mä luen ton sopimuksen ja mä näen sen. Ja meikäläinenhän ei siis tosiaan oo mikään lakimies, mutta kaikista parastahan tässä toiminnassa on se, että se ei taida edes olla millään tavalla laitonta. Sillä kun sä kirjaudut tämmöselle sivustolle, sä hyväksyt sen sivuston ehdot, missä lukee, että kaikki ihmiset sillä sivulla on fiktiivisiä hahmoja. Ja tämmösiä vastaavia nettisivuja on olemassa useita, ja niitä on ollut olemassa tosi pitkään. Että te olette kaikki varmasti nähneet useita eri mainoksia, missä puhutaan naapurimammoista, vanhoista naisista, mitä kaikkia noita nyt oli. Ja nämä sivustot on kuitenkin ollut olemassa jo vuosia. Ja jos tää kuulostaa teidän mielestä tutulta, niin näin Andrev Tate teki tosi paljon rahaa, että se niinku todistetusti toimii vielä. Let me get my little plug and plug it into my Tesla. Maybe I can get an erection one day. Täytyy kyllä sanoa, että tää on tosi silleen moraalisesti kyseenalaistettava business, mutta asian laitahan on niin, että sillä ei ole väliä, onko se tehty eettisesti, kunhan se on tehty eeppisesti. Tommoset harmaan talouden liikeideat aina niinku houkuttelee meikäläistä, koska oikeasti tuntuu siltä, että tommoset moraalisesti kyseenalaistettavat liiketoimintastuntit on se, mistä tehdään kaikista helpoiten paljon rahaa. Mut muistakaa lapset, että jos te varastatte pankilta, niin se ei oo keltään pois, koska raha ei maksa pankeille mitään. Mut joo, meikäläinen tiputti noiden mun tarrojen hintaa, koska noista viimeisistä on ollut vähän vaikea päästä eroon, kun niitä ei saa enää näyttää YouTubessa tai lähtee mainokset heti. Eli viimeiset 150 tarraa on vaan euro 50 kappale, ja koodilla JUSU sä saat -16% yli 5 tarran tilauksista. Eli tilatkaa tarroja osoitteessa jusunbalsi.com, tilatkaa jos tilatututtaa, tykätkää jos tykätytyttää, ja kertokaa kommenteissa, jos olisitte valmiita kaatamaan keskuspankin mun kanssa.